No niin, hohojoon, olen minkeli. No niin, varustelu jatkuu. Nyt tuli Kiinasta taas uutta sälää. Pitäisikö nauraa vai hymyillä? Täytyy ainakin kokeilla, jos nää vähän auttaisi. Tuolla saa vähän korotettua penkkiä. Sitten tuli tällainen pumpattava Barbara. Ilmatyyny. Saisikohan ton vielä viritettyä penkin päälle. Korilla pylly kestäis mopon röykytystä paremmin noilla huonoilla pyöräteillä. Onko kynnöspeltoona pyöräteet, kun laskee menemään. Vaikka jonkunlainen jousituskin on olemassa, mutta se nyt ei kovin häävi ole. Sitten ollaan Sigman mittari, missä näkee matkat ja kaikki. Totein nyt heti päästä asentamaan ennen kuin saadaan kuuma liimaa. Kuuma liimapyssykin on tulossa jossain vaiheessa, niin pääsee liimaa sen magneettianturin vanteeseen kiinni. Siihen ei oikein muuten saa, se on liimattava. Tällainen haalapalelu. Oma mittari on huono, kun se nollaantuu aina, kun sammuttaa virrat. Siinä ei ole edes matkamittari, eikä se nopeusmittari varmaan aina ihan tarkkoja lukemia anna, mutta ei niin väliä. Tällaista upasaa varustelua. Sittenhän rupeaa mopo olemaan valmis. Ei siihen nyt sitten enempää laiteta. Tuo mittari laitetaan ja vähän penkin päällystä lisää. Saa penkki vähän paremmaksi. Tää on ilmatäytteen tää. Siihen löytyy, tähän löytyy parempi täyttölaite. Pistetään ryopilla täyteen. Täältä tulee ilmaa painoa. Niin tuo toisenlaankin renkaan täyttölaite, eiköhän niin saada paremmin tuohon ilmaan. Voisin totakin kokeilla. Tällaista kyllä tarkenee. Onkohan jo uusi lämpöennätys? Kennos on sellaan 27 sisällä ja ulkona 3-4 tällä hetkellä. Kylmä meinaa tulla. Oh, on siellä nyt vähän ilmaa. On siellä nyt vähän ilmaa. Hankala yksin täyttää tää. Sain menemään. Ja ton venttiilisaran niin äkkiä takaisin, muuten se tyhjenee hetkessä. Tällä onnistu paremmin. Huh, on siellä nyt vähän ilmaa. Toimii. Saa nää pysyykö ilmaa.